Tässä vaiheessa vuotta, vaikka karkaisi töistä niin aikaisin kuin vain kehtaa, ei auringosta ehdi mäessä nauttimaan montaa minuuttia. Siksi otimme Aapon kanssa tällä kertaa lamput mukaan Tornikeskukseen. Tultiin Tornariin ja koska meillä on rajallisesti valoa arkipäivinämme, niin se on ensimmäiset lamppuajat tälle syksylle. Vedetään vähän hyppyä ja vähän DH:ta ja nautitaan märästä ja hiekasta ja rajallisesta näkyvyydestä. Ja mutta sanotaan, että loppukädessä paljon siistimpää kuin osaisi olettaa ja en tiedä. Hyvä lamppu vaan matkaa ja kokeilemaan. Kyllä. Noniin. Kun täysi pimeys ei vielä ollut ehtinyt laskea, otimme ensimmäiseksi radaksi Tornikeskuksen hyppylinjan sillä ajatuksella, että pilkkopimeässä oikeiden vauhtien arvioiminen isoihin hyppyihin on haastavampaa. No niin, sinne vaan. Täytyy sanoa, että uuden GoPro 11 kuvan vakautus toimii hämmästyttävän hyvin näin pimeässä, kun aikaisempien versioiden kanssa se lopetti helposti toiminnan jo metsän hämärässäkin. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Uusi fistpumppi. Ei hitto tätä. Ei, tää rata ei kuulu kyllä mun favoritteihin edes Valosalla, täytyy sanoa. Sitten hetkeksi pois DH-ränneistä ja sen tilalle yleensä mukavan Flow Freeride-rata. Kuten muutkin radat, tämäkin on kuin eri rata, kun sen ajaa pimeässä. Pidemmälle vaan joo.
Tältä kyyradalta löytyy parin metrin niin sanottu sokea droppi, eli alastulon näkee vasta kun olet jo ilmassa. Pimeys ei ainakaan vähentänyt tämän jännittävyyttä. Sama lasku dropin vierestä katseltuna näytti tältä. Alhaalta naureskeltiin, että lamppumme näkyvät naapurikylään asti, mutta kuten edellisiltä laskuilta näitte, on riittävä valo aika kiva asia bike parkkia pimeässä ajaessa. Ja mä ohitti sen nyt kokonaan tällä kertaa. Taisin just edellisessä jaksossa luvata, että nyt Janne menee talvilomalle eikä tee enää jaksoi. Mä tulin tänne Tornariin tänään niin kuin silleen vakaasti uskoin, että ei, ja sit se oli Aapo, joka oli silleen, että tästä kyllä saisi tosi hyvä jakson. Taisin sulle eilen laittaa viestiä, niin. että olisiko tauon paikka siinä. Eli Jannen jaksotauko kesti ainakin 2 päivää tai jotain. Katsotaan milloin me tää saa ulos. Mutta menkää hankki lamput, tulkaa Tornariin ajamaan. Tai mihin vaan ajamaan. Sen sijaan, että laitatte talvisuojaan pyörää suoraan, niin tää on aika hupii. Tästä tulee joka radasta aika uusi tuttavuus. Tulee, että se mikä kannattaa pitää mielessä, että vauhdit, ainakin alkajien kanssa, ne vauhdit on aika erinäköisiä pimeällä, että jos meinaa hyppiä, niin kannattaa vähän tiedostaa sitä. Kyllä. Lähtee ehkä sille vähän tutummalle, eikä välttämättä ensimmäisenä paikan suurimmalle sokkora niin vetää pimeällä. Niin kuin me tehtiin. Niin. Slopille ensimmäisen lampujen. Mutta se ei ollut sokkora. Ei ollut sokkora. Hyvä. Jos katsoitte tänne asti, niin pistäkää vielä peukkua videolle ja me nähdään viikon päästä. Talvein lopuksi. Keväällä. En mä tiedä, mä en lupaa enää mitään. Moikka!